Hei vaan kaikille. Okei, nyt me aloitetaan tää video. Näin. Siinä on Eero. Siinä on Mikael. Loput on tuolla ostoksilla. Tosiaan tän videon aiheena on tämmönen pieni ulkomaan matkailu. Me ollaan menossa tonne Kreetalle, Haniaan. Nyt ollaan selvitty tarkastuksista sun muista ja olemme vähän Burger Kingissä. Otin pitkän chickenin. Olemme päässeet koneeseen. Olimmeko ensimmäisiä? Ei oltu ensimmäisiä. Nyt on lento laskeutunut Hanian lentokentälle ja... Mut siis, nyt me odotellaan, että meidän bagit tulee tuolta noin. Meidän lentoyhtiö oli Sunclass Airlines ja se on niinku Järeporin vissiin niinku yhteistyökaveri. Tosiaan on kätevää, kun on tämmöinen reppu, niin tota on kätevää täällä selässä vetää, ei tarvii tällä tavalla hinata perässä. Nyt me ollaan saavuttu hotellille. Meidän hotelli on semmoinen kuin Iolida Beach ja täällä on parhaillaan tämmöisten lappusten kautta lippusten täyttö, joka saa juuri valmiiksi. Ja kas näin, olemme saapuneet hotellihuoneeseemme. Täällä on nyt sen verran huono valaistus ne illalla, joten otetaan huoneen esittelyt sun muut sitten valosaan aikaan. Meillä on varastoitu vähän ruokaa tänne jääkaappiin, siellä on vähän sämpylsää. Onko täällä jotain maukasta leipää? Ja mihin mä pistin leipäni? Hän saa toilla. Missä? Hei! Tuolla, mun leipä. Mä otin itselleni tämmönen kinkkujuuston. Näillä eväillä sitten nukkumaan. Oikein hyvää huomenta vaan kaikille. Nyt on perjantai-aamu, kello on 9.30. Täällä on ihmiset herännyt pikkuhiljaa. Mä kävin kyseiset ihmiset herättämässäkin tuolla. Mä oon herännyt jo viideltä. Joo. Meidän aamupala on tosiaan tässä näin piakkoin. Se on tuossa tien toisella puolella, jossain sisarhotellissa vissiinkin. Me mennään sinne, mutta ei ole pitkä matka onneksi, joten ei haittaa. Tosiaan mun yö vietettiin tässä näin. Eero ja Vilma oli tuolla. Mä voisin nyt tässä näyttää samalla tän talon. Eli tässä on tämmönen niinku living room. Tässä on meidän kaapistot ja jääkaappi. Täällä on sitten noitten tämmönen makuuhuone. Voin näyttää YouTubesta tuosta ala-asunto sisältä. En voin. Kas täältä päästään parvekkeelle. Tässä on WC-tilat. Mitä? Löytyy reiliä ja suihkua ja vessaa. Ja... Erikoisinta on täällä se, että täällä sanotaan, että ei saa heittää paperia vessan pönttöön, niin... Vessapaperia! Ja näin on tullut ilta. Kello on nyt 19.30. Me ollaan pian menossa tonne vähän illalliselle tohon tien toiselle puolelle. Meillä on ollut tänään aika kiireinen päivä. Me ollaan käyty Hanian tuolla keskustassa. Mentiin bussilla, joka oli aivan täynnä porukkaa ja sinne meni semmonen 10-15 minuuttia ehkä sanoisinko. Ei ollut kauhean kallis, että maksu vaan, olisiko ollut jotain euro 50 per henkilö tai jotain vähän päälle. Ensin kun me noustiin bussista, niin me mentiin siihen keskusta-alueelle.
pyörittiin ja katseltiin vähän, millaista on, ja sitten lähdettiin siitä kohti rantaa kävelemään. Tänään on ollut aika viileä päivä, että on ollut aurinko pilvessä koko ajan. Mutta sadetta ei ole tullut, vaikka se vähän sitä lupaili tässä illalla, mutta huomisesta pitäisi olla vähän parempi päivä sitten ja loppuviikko myöskin paranee. Meidän modeli menee parvekkeelle. Menee. Kauppa. Kahvelaa, niin. Ei se voi tää olla. Ei kun punainen. Ollaan me nyt täällä. Ei. Oikein hyvää lauantaita. Tänään täällä on melko lämmin päivä ollut. Tänään ollaan vietetty koko päivä lähinnä altaalla. Vähän makoiltu ja uitu. Nyt on homman nimi seuraavanlainen, että tässä on nyt tilanne se, että mun toi avainkortti on päässyt hukkumaan ja mä tossa kävelin vähän tuolla altaalla ja katselin, että hei hemmetti, se on tuolla altaan pohjassa, niin nyt me lähdetään kalastamaan sitä sieltä. Saa nähdä onnistuuko, koska mä en haluaisi kastella enää itseäni, joten meillä on nyt tämmönen tilanne, että kortti näkyy tuolla noin. Ja täällä on tämmönen, joten nyt lähdetään. Ei. Ei riitä vai? Ei riitä. Try this one. Take another card. You like fishing? Yes. You like fishing, but another got the fish, eh? Thank you. Thank you. Tilanne on nyt tämä, että meillä on kortti. Itse en saanut kalastaa ees. Ja tuli mun kalaapajille, mutta ei kai se mitään. Nyt on taas kortti tallella ja ei tarvinnut kastautua, joten aika hyvin meni tämä homma. Nyt me ollaan varmaan lähdössä pikkuhiljaa vähän kattelee, mitä tehtäisiin ja syömään jotain tästä näin. Me lähdetään pelaamaan minigolfia nyt, jonka jälkeen me mennään ravintolaan. Kerrotaan sitten, ketä viimeksi voitti. Viimeksi voitti Siiri. Ketä viimeksi? Ja toisena tuli
ketä oli Vilma ja toiseksi viimeinen? Toiseksi viimeinen oli minä. Mikael hävisi. En hävinnyt, kun Eero. Eero hävisi. Hän tänään mä ajattelin ottaa vahvan kakkosia. Mun jälkeen. En kuitenkaan voita. Iso murhaiskas. Se on Bumblebee oikeesti. Mikä se on? Eero kerro. Ampiainen. Bumblebee on siis pörjää. Me ollaan nyt menossa sinne minigolfaamaan tässä näin. Ksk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 
Oho, niin kuin se on kiva kisu. Koira. Oho. Se tulee toinen kissa. Tässä näemme paikallista hukkakauraa, eikö siellä on kisuli? Kiss. Hukkakauraa ja kisuli. Tätä on täällä joka paikassa. Ja nyt me saavuttiin meidän minigolf-paikkaan. Tästä tulee mallien esitys saman tien. Pallo tuohon keskelle ja otetaan mukava ote ja kiveen tykitetään. Aika hyvä. Hyvä, melko hyvä. Oh no! Oh no! Oh no! Pro-golfaaja näyttää, miten tää homma hoidetaan. Oi. Ja nyt on paineet. Nyt on paineet. Kyllä. Älä snappaa ajaessasi. Mikä se mun juttu on tollain niinku video? Onko se sun juttu? Kissa. Mä just sanoisin. Mäkin sanoin. Niin. Oliko mitä? No älä... Älä käytä puhelin. Niin. Jos ajat. Niin ajaa. Ei hemmetti. Yes. Pas kummat ulos. Miksi sä siihen tykitit? Ai saakka. Oi. Se on kolmos hommia. Barcelona putilla. Kyllä kakkosella pistä. Pystyy pistää toista putkea. Mitä se jäi näin kauan? Mene joku hullu trikki. Pääsin mää leaderboardille. Onks tää hullu trikki? Oh. Ai saa. Tää on paha tää pieni möykky. Kuten huomaatte, jopa pro-golfaajalla on vaikeuksia saada se sinne sisälle. Mikä fiilis? Ärsyttää! Teit vaan! Melko hieno. Ei. On. Paljon sä sait? On. Sä voitit mut! Saakeli. Eli Eero nyt voitti sitten, siinä huomaatte, yhdellä tuloksella Iinan, joka on meidän pro-golfaaja. Ja seuraavana kolmantena sitten on Mikael, 59, meitsi sitten 61. Välillä se nyt menee näin, mutta ei se mitään. Nyt syömään.
Tilanne on nyt semmonen, että kello on semmonen 20:08 ja ruokailu menee 9:00 kiinni, niin nyt pitää tässä vähän riippaa min askellusta eteenpäin, jos me halutaan vielä vähän murkinaa saada. Pettymys. Mulla on vähän sellainen ongelma, että mulla on sukkia vähän liian vähän, niin mä pistin tämmöseen pussiin sukat ja pistin vähän sovergeeliä sinne ja vettä ja nyt heilutellaan tässä linkoa pesuvelo tästä näin vähän. Antaa niitä nyt olla tuolla noin. Nyt on pyörälenkiltä selvitty. Täällä on Mikael aivan loppu. Hei. Ilman taukoja. Kuka viheltää? Me vedettiin semmonen aamusali tossa ennen aamupalaa. Sitten aamupalan jälkeen reilu tunnin päästä me lähdettiin semmoselle pyörärenkille koko porukka. Me käytiin semmonen 20 kilsan lenkki ja siellä oli semmonen kahvila puolessa välissä, jossa käytiin ottaa vähän club sandwichia. Sitten kun saatiin lenkki päätökseen, me mentiin vielä toiselle lenkille. Minä Miksu Eero, semmonen 10 kilometriä. Mutta kuitenkin tästä lähdetään pian palauttamaan pyörät, jonka jälkeen varmaankin otetaan vähän rauhassa. Ja sitten siirrymme ruokailemaan. Ja ruokana tänään on italialainen. Saa nähdä mitä löytyy. Mennäänkö me sitten vielä ylöspäin vai? Tultiin poikaiden kanssa vähän kävelyn reissulle. Ollaan kävelty semmonen 40 minuuttia. Ja nyt löydettiin todella halpaa Fanta Lemonia, 80 senttiä. Ja melkoista täällä on se, että niinku karkit on täällä kallista, mutta nää on ihan halpaa, että esimerkiksi Snickers-patukka maksoi euron, kun tää on sitten 80 senttiä, joka on Fanta Lemon. Oikein hyvää huomenta. Nyt on torstai, meidän viimeinen päivä täällä. Meidän lento lähtee illalla 23.55, melko myöhään. Ollaan sit Suomessa joskus siinä aamu 4:00-3:00. Meidän eilinen päivä menikin oikeastaan vähän niinku reissaamisessa. Käytiin sellaisella rannalla kuin Seitan Limani. Mentiin täältä hotellilta busseilla tonne Hanian keskustaan. Ja sitten otettiin Haniasta kaksi taksia ja mentiin niillä sinne rannalle.
oon ikinä nähnyt vuoheen. Mutta nyt olisi kuitenkin vuorossa vähän pakkauksen viimeistelyä, jonka jälkeen viedään matkatavarat tonne aulaan, semmoseen matkatavarahuoneeseen. Ja sit mennään tohon uima-altaalle vähän vielä köllöttelemään ja ottamaan viimeiset lämpösäteet itseemme. Täyttö puuhissa. Hyvää iltapäivää. Kello on 6:50. Me ollaan tultu uimasta, olemme peseytyneet ja nyt olemme suuntaamassa vähän matkatuliaisostoon. Jonka jälkeen käydään vähän syömässä. Vedettiin äsken tuossa pizzaa vähän. Oli oikein alkuvalaksi. Pizzaa oli oikein maukasta. Ja nyt siirrymme pian kaduille tallustelemaan. Siirrymme pian kadulle. Tänään on ollut melko lämmin päivä. Aurinko on paistanut ihan siniseltä kirkkaalta taivaalta. Onko tänään ollut lämmin päivä? Isä, miksi sua? Onko ollut lämmin päivä? On ollut tähän asti ainakin. Missä vika on? Emme tiedä, että tässä on. Ehkä siellä hieno sininen meri. Mä vaihdoin ylle jo lentokonehousut, sillä kumminkin tulee viileä. Ja... nää on ihan hyvät housut. Ois pitänyt ottaa semmonen niinku kengänpuhdistussetti mukaan, sillä tämä on likainen tämä kengän. Ja kotona pitää pestä sen. Mä jos on kengänpuhdistussetti, se voi venää tähän pistetä. Meillä on täällä matkalaukku paino tarkkailuja. Matkalaukku Sembalo. Matkalaukku. Sembalo. Säädetään matkalaukkujen painojen kanssa. Alle 5. Etkö kuljettaa tän Suomeen? Täällä ei pystytä olemaankaan pois hankilaan. Tuolla meidän paikallinen minigolf, jossa käytiin 3 kertaa pelaamassa ja otettiin iso voitto. Mikä nyt on homman nimi? Miten niin? Mitä tapahtuu? Mä vähän sillä tässä. Oikein, oikein. Tosiaan nyt lähdön hetki koittaa tässä aivan pian. Bussi tulee hakemaan noin 1,5 tunnin sisällä. Jos en aivan väärässä ole. Nyt on melko hieno ilta, ei tuule paljon ja on tyyntä. Hyvää kysymys. Hyvää huomenta. Kello on vähän päälle 5. Laskeuduttiin juuri Suomeen tässä 20 minuuttia sitten. Oli melko pomppusta lento. Miksu, mihin sä suunnittelet meneväsi?
Moi moi. Vaan matkamme on suunnannut kohti Helsinki-Vantaata. Ja kas näin olemme päässeet. Siis juu. Käynnissä. Nois. Tuolla muuten meidän tennispalloa. Me heitit just frisbee sun parvekkeelle. Herra paskaa sinne tohmeleineen. Veli. Melo veli. Mä katsoin suoraan kameraa.